Kello on nyt kohta 2:30 ja mun työpäivä alkaa lähestyä loppuaan. Mä olin tuossa aikaisemmin viikolla tehnyt vähän tunteja sisään, niin ajattelin käyttää tilaisuuden hyödyksi ja lähteä näin perjantain kunniaksi vähän aikaisemmin kotiin. Itse mä väsyttän tänään ihan sikana, koska no ensinnäkin aamulla heräsin 6:00 ja sitten jouduin juokseen Dösään. Sitten se Dösa oli kuitenkin loppujen lopuksi myöhässä ja sitten myöhästyi mun junasta. Ja sitten mä otin seuraavan junan ja sitten piti kiirehtiä töihin hirveän vauhdilla. Mut joo, muuten tää päivä on mennyt ihan hyvin. Mä oon saanut muutaman projektin valmiiksi ja lähetin sitten yhdelle asiakkaalle tommosia tunnelikarttoja pelastuslaitosta varten. Niin lähetin ne tonne Keski-Ruotsiin ja nyt mä tässä teen yhtä asemakaavaa tommoselle tukholmalaiselle museolle. Ja siinäpä se. Mä menen tossa, heti kun lähden töistä, niin mä menen tuohon läheiselle kuntosalille treenaamaan ja sitten mä lähden kotiin ja syön jotain välipalaa ja vaihan vaatteita. Sitten mä lähden tallille illaksi. Ihan kiva perjantai-päivä. Tiedossa siis. Mä tulin just kotiin, kello on 5. Mä kävin tossa matkan varrella kaupassa, ostin kaikkea tosi tarpeellista, esimerkiksi juissia ja karkkia ja pepsiä. Joo, mut nyt mä ajattelin olla tunnin verran tässä kotona ja sit mä lähden 6:00 aikaan ajaa tallille. Mä oon täällä tallilla, kello on 7:30 ja mä oon mä oon jo siivonut karsinan ja täyttänyt Maikkille vedet. Ja nyt mä oon heinävintillä tekemässä sille heinäpusseja, se saa, mä teen sille 4 pussia heinää, ne saa 4 päivässä heinät. Ja tää on täällä Ruotsissa ihan tavallinen juttu, että tehdään itse heinäpussit ja siivotaan myös karsina. Ja eikä tässä sitten muuta seuraavaksi. Joo, heinäpussit. Sitten mä oon laittaa Maikkia kuntoon. Joo. Hei! Moikka! Nyt on harja letitetty. Ja mä enkä laittaa satula päälle. Mennään ratsastamaan. Niin. Maikki oli tosi hellyyden kipeä, niin kesti tupla-aika laittaa se kuntoon. Se halusi koko ajan pussailla. Niin. On se kiltti hevonen kyllä. Ihana tulla tänne rentoutua aina sen nuoren orin jälkeen. Joo. No niin. Nyt mä oon ratsastanut. Mä ratsastin Maikella 1,5 tuntia kouluun ja siihen päälle sitten alku- ja loppukäynti. Ja nyt mä sitten putsaan sen kalat. Ja sitten on aika lähteä kotiin. Kello on nyt kohta jo
Olikohan se, mä en edes tiedä. Perus. Olisikohan se jo 9:30 ainakin. Täällä mä oon perjantai-iltana. Oon tallilla. En ois viimeinen täällä ollut. Muitakin, jotka lähtee kotratsista. Mut Maikki oli tosi kiva. Mä en tehnyt mitään erikoista senkaan. Ihan vaan siis ihan perusratsastusta siis. Lähinnä vaan. Ihan vaan. Mitäköhän siitä kertois? Menin käytijärviä ja laukkaa. Voltteja, laukanostoja, serpentiineja, pysähdyksiä. Semmoista ratsastusta, mistä ei saa yhtään mitään irti. Tai siis kirjoitettua mitään jännittävää. Mut siis kokonaisuus oli tosi hyvä. Maikki tuntui hyvältä. Se oli pehmeä ratsastaa. Ja kuulijainen hyvä eteenpäin pyrkimys. Ja joo. Lähden kohta ajaa kotiin. Sen 45 minuuttia. Pakko käydä ostaa jotain iltapalaa tai jotain matkan varrelta. Et jaksaa jotain juotavaa. Ainakin. Huomaa, että musta ei tule mitään järkevää ulos. Mä vihaan tankkaamista. Koskaan ikinä pääsis tänne meidän autotalliin, jos meillä ei olisi peruutuskameraa tässä autossa. Mä en tajua, miten mä oon selvinnyt hengissä kaikki nämä vuodet ilman peruutuskameraa. Se on ehkä maailmankaikkeuden paras keksintö. Kiitos siitä. Nyt on päivän paras hetki, kun saa tulla kotiin ja laittaa kotivaatteet päälle. Tyylikkäästi sukat ja lökähousut ja hiukset ylös nutturalle. Ja sitten on tämmönen söpö kissa sylissä. Tahvo sanoi, että sillä on tosi nälkä. Joten Tahvo saa kohta ruokaa. Pusju. Pusju. Se on suhaisia pahalle. Näettekö te, miten se kerjää ruokaa? Oi. Mut joo, kello on nyt 10:11 illalla ja mä oon tosiaan herännyt tänään 6:00 aamulla. Ja ollut joo. Aika pitkä päivä, mutta nyt on viikonloppu edessä onneksi. Ja tänään mä sitten muuta teekö kuin iltapalan.